Oi. Tervepä terve. Se on pikkuhiljaa kevät, tai kevät rupeaa olemaan jo aika pitkälläkin. Mutta ensimmäiset tämmöiset oikein kunnon lämpimät kelit nyt sattuu. Ja mä lähdin tähän ihan kotinurkille. Tässä on tommonen Rehtsuo ihan pyöräilymatkan päässä ja tulinkin fillarilla tuolta kotoa ja siinä on karttaan merkitty laavun paikka, mutta mitä mä oon nähnyt kuvia, niin se on kyllä jo parhaat päivänsä nähnyt, mutta käydään nyt vielä kurkkaamassa, että millainen se oikein on, kun siellä nyt vielä piste kartalla näkyy. Sitten mulla on muutamia uusia kamppeita, voi esitellä kans tällä videolla ja katsotaan niitä sitten myöhemmin. Mut joo, tästä se kevään ja kesän reissut ja vaellukset pikkuhiljaa alkaa. On Lappiinkin suunniteltu pari pitempää vaellusta tälle kesälle, niin ai että. Niitä oikein odotellaan, varsinkin syksyn reissuun taas, kun saa marjat poimia, lakat ja mustikat ja mansikat. No mansikoita ei nyt ole, mutta joo. Mennään kattoo, mitä sieltä löytyy. Kauhea oja tuli tuohon. Täällä on tämmöstä avohakkuuta ollut. Tuossa oli heti tullessa vähän tuorempaa ja tässä on tämmönen vähän vanhempi hakkuu. Ehkä se on helpompi mennä kävelemään tänne mettän puolelle. Tässä on tämmösiä ojiakin niin perkeleesti. Tosta pääsis kyllä ylikin. En viitti ruveta urheilemaan. Mä mettän puolikaan on illan nyt. Ei tää on vielä mitään Lapin pajukkaa. Kerran meni naamalla niin ihan kunnolla. Olikohan se tartuntovaarassa? Kastokamerat, puhelimet. Kyllä tää oli ihan lämmin on tänään. Säätiedotuksessa oli niinku ennustekin oli plus 10-11, mutta kyllä täällä varmaan enemmän. Joo, mennään tuohon mettän puolelle. Joo, heti on paljon kivempi. Hyvää sytykettä. Hetkinen, mikäs pömpeli tuolla on? Ei se kyllä toi oo. Tai sit se on tehty uutta viereen. Ampiaisen pesä, mutta ei siellä varmasti ketään asu.
kaljatölkki. Voisi olla, että tässä menee talvella vissiin joku latu aika lähellä. Että se on joku tämmönen vanha huoltokoppi. Juu. No siellä näkyy vähän jo suota. Onkohan jonkunnäköiset muuttolinnut jo tullut? Tai onhan niitä kurkia jo tuossa näkynyt lentelevän, mutta joo. Jahas. Seuraava koppi. Näitähän putkahtelee täällä nyt tuosta. Jaa, mutta itse asiassa mehän ollaan tässä vanhan laavun tykönä jo. Joo, toi on varmaan joku vanha vessa. Eikä edes täynnä. En tiedä kuka huolta. Voi harmi. Se on jotenkin vaan romahtanut. Ei näitä koskaan ole liikaa tämmöisiä laavupaikkojakaan. Ämpäri. Lapio. Lyhtyjä. Vanha Sveitsin armeijan reppu. Käyttänyt moniin vuosiin mutta otin sen nyt kun löysin tuolta varastosta. Joo, siitä on katto tullut alas. Onkohan ei tonne mahdu oikein nippanappa eikä joo. Harmi. Olisi ihan kivalla paikkaa kyllä. Laavu, eikä nyt ihan lähellä tietäkään, että ne joutuu vähän niin kuin marssimaan tuolta. Joo. Kovin on hiljasta. Ei täällä kyllä mitään kurkia varmaan ole. Kai sitä sitten täytyy ruveta safkan tekoon. Vähän on jo nälkä. Kato, sieltä löytyy vanha klapikasaki. Joo, katsotaan mitä repusta löytyy. Mullahan on tää drone nyt ollut. Tää mulla oli jo viime vuodesta DJI Flippi. 4K-videota tekee ja ihan loistava tuote. Siihen on tää ohjain sit ja saa kännykän tohon kiinni. Se paremmat ominaisuudet silloin. Joo. Mutta mitä tänään syötäisiin? Laitetaan savuporokeittoa. Siinä on Lapinlihan savuporokeitto. Siihen sitten vähän viherpippuri
koskenlaskijaa. Ja tietysti kaffet ja kiflarit aina mukana. Pari perunapiirakkaa. Oli täällä yksi mandariinikin. Tommoset eväät. Eiköhän niillä sitten tämän päiväretken selviä. Tässä onkin hyvä kivi. Joo, piti nämäkin ostaa uudet. Mä en tiedä mihin mä onnistuin hävittämään Mulla oli tämmönen samanlainen polti. Keittokattila. Ja mikä muu siellä oli? Kahvepannu, niin, yhdessä pussissa ja semmonen pitkä titanien lusikka, niin en tiedä missä ne on. Mä kyselin Kialajohkastakin, jäikö ne sinne paistunten reissun jälkeen, mutta ei sieltä mitään löytynyt. Mutta kai ne jostain sit kotoa ehkä löytyy joskus. Joo. Mut. Tosiaan savuporokeitto. En oo tämmöstä ikinä ennen tehnyt. Tää ei vissiin vettä kaipaa. Ei. Ton voi tietty pikkasen vedellä lihauttaa. Nyt tuli vissiin liikaa, mutta ei parane kaikkea. En tiedä yhtään kuin notkeata ton tarvii olla, mutta jätetään se tohon uuttelee. Stidit tulet jossain mulla oli tuolla. Ei täällä onneksi tuule hirveästi. No. No sehän alkoi pulputtaa hemmetti saman tien. Noin äkkiä pitää ruveta. Laitetaan se kaasulämpö ykköselle. Tosiaan, joskus Lapissa tehnyt, kun on mökkeilty, niin sieltä saa niitä hyviä luulisia porolihoja, niin niistä tekee keiton. Ja sitten tätä viherpippuri juustoa sinne joukkoon samalla lailla. No, olkoon nyt noin paljon.
tää keitellään tästä näin sellainen lämpenee ja nuo juustot sulaa, niin päästään sitten syömään. Kuinkakohan tätä on aikanaan huoltanut tai kenenköhän täällä avu on ollut, niin siitä mulla ei ole kyllä minkäännäköistä osviittaa. Että harmi vaan, että on romahtanut. Ehkä talvella. Tässä on ollut muutamia talvia, oli sillä, että lunta tuli ihan älyttömästi, niin varmaan talvi sitten lumekuormasta romahtanut. Joo. Joo. On ihan hyvän makusta. Perunapirkot on vähän kärsinyt. Joo, ei olisi tarvinnut hirveästi vettä lisätä. Kyllä tää ihan viherpipurijuustoa olisi voinut laittaa ihan kunnon. Joo, tuossa olisi tarkoitus heti kesäkuun alussa vähän keleistä riippuen niin lähtee ajeleen tonne nimenomaan meidän omalla autolla nyt, niin voi vähän passata sitä, katsoa vähän kelejä, että milloin lähtee. Niin Lappiin taas. Mutta pidetään se vielä arvoituksena, että mihin voitte toki arvailla. Lapin erämaahan kyllä, mutta minne? Kalastellaan ja sitten siellä on muutamia mielenkiintoisia kohteita, mitä mä haluan käydä kans tutkimassa. Siinä on heti alkumatkasta on yksi kohde ja sitten on muutamia kämppiä taas. No siitä tulee varmaan semmonen joku 70 kilometrin lenkki sitten, että pidetään semmoista rauhallista tahtia ja jos nyt tällä kertaa osais vähän naattiakin olemisesta. Aina tuppaa vaan se tavoite siintävän silmissä. Mutta mä luulen nyt kun menee omalla autolla, niin ei ole semmoista niinku aikataulua siinä, että milloin pitää olla missäkin. Että voi tosiaan mennä vähän niinku fiiliksen mukaan. Joo. Niin, mitäs muuta uusia kamppeita mulla on. Mähän myin sen Hellsportin tunnelitelta pois. Sitten ostin tästä Jasin-jenkeistä törsäsin taas niin semmosen kevyen teltan. Se ei paina kun sisätelttoineen päivineen, niin on runsaan kilon, että oliko se nyt MLD Mountain Lighter Design Duomid
silpolina. Sitähän saisi vielä dyneemana, niin se olisi ollut vielä kevyempi, mutta mä nyt enää siihen lähtenyt. Siinä olisi kyllä keventynyt kukkarokin aika lailla enemmän. Joo. Mutta se on vähän niinku tämän näköinen. Laitetaan se tähän. Tosiaan pitää vielä silikonilla käsitellä nuo saumat ja sitten se on niinku valmis reissu. Sitten toisena uutena kamppeena on uusi rinkka. Se on tämmönen Bonfussin 80-litrainen rinkka. Tosi kevyt, sekin painaa vaan vähän, onko runsaan kilon verran. Että saa nähdä, että miten sillä sitten tuommoinen vähän raskaampi kuorma kulkee mukana, mutta täytyy yrittää nyt vähän karsia muutenkin. Tuppaa aina olemaan vähän liikaa sitä tavaraa messissä. Mutta joo, tommosilla vähän uudemmilla kamoilla sitten lähdetään liikkeelle. En mä varmaan sitä telttaa ota nyt tuohon Lapin ensimmäiseen reissuun. Eli ei siis mennä tunturialueelle. Tästä voi jo joku päätellä. Niin, vaan mä otan tän riippumaton siihen kesäkuun reissuun. Tarppi tietysti ja toi alusvaate siihen untuvainen. Jep. Syödäänpä soppa pois ja keitellään sitten kahvit. Oho, tulipa vahvat kahvit. Joo, mitäs muuta mulla oli? Sitten on tämmönen Osmo Pocket 3. Täällä on hyvä kuvata kun höpöttää jotain, niin ei tarvitse kameraa aina väännellä ja käännellä. Sitten jos tämän pistää vaikka jalustalle, niin tää seuraa. Kun pystyt liikkumaan, niin toi seuraa se on siinä kuvassa. Joo. Ja siihen liittyen olikohan mulla täällä? Ei tuli. No, en nyt muista mihin pistin, mutta toi kurkkumikki tai tommonen niinku lähetin mikki, se on toi DJIn minimikki. Ja lähettimä saa tohon ihan järjestelmäkameran päälle ja sitten vaan se on magneetilla semmonen pieni mikrofoni tohon noin, niin sitä voisi käyttää. En mä oo sitä vielä hirveästi jaksanut puljata sen kanssa. Sitten hommasin tämmösen Trangia alkoholi, eli Spree-polttimon. Nyt mulla jäi tietysti se Tenu kotiin, niin en mä päässyt tätä kokeilemaan, mutta tää on nyt uusi Vimpain kanssa ja
Tätä voisi käyttää ensi reissulla. Ja sitten tämmönen Pushboxin Ultralight pieni risukeitin. Tänne saa kätevästi ton polttimon myös tonne sisälle. Ja sit kattila tohon päälle tai sitten ihan pienillä tikuilla syöttää sitä. Että tätä me voidaan kokeilla kans sitten tuolla Lapin reissulla. Joo. Mä en muistanut, että mulla tommonen pikkurisukeiti oli, talven aikana tulee näköjään tilailtua kaikenlaista. Kun mä tossa Berggrundilta tilasin sitten semmosen Hexagon risukeittimen, semmosen levitetään vaan, se on semmosessa yhdessä levyssä saranoilla ja sit se vaan läpätään kiinni, niin, mut tilasin Titanin sen, mutta ne lähetti mulle teräksisen, niin lähetin sen sitten takaisin. Sitten mä huomasin, että mullahan oli toi. Ja sit mulla on vielä se vanha se Savotan risukeiti. Se on vähän nokista hommaa aina askarella se kasaan, mutta ihan pätevä peli. Mä olenkin tykästynyt noihin risukeittimiin, ne on niin kivoja kumminkin, saa touhuta elävän tulen kanssa kumminkin. Ja näin, aina ei tarvi sitä motillista halkoja polttaa, että saa sen pussimuusin lämpimäksi. Kyllä. Olikohan mulla täällä taskussa jotain? No, itse asiassa täällähän se mikkisysteemi onkin. Eli tässä on toi lähetin, se tulee samalla johdolla tuohon mikrofonipaikkaan tai vastaanotin, mikä se nyt sit onkaan. Ja sitten tämmönen pieni mikki, se tulee tulee vaikka tuohon, voit pistää tuon magneetin tolle puolelle ja mikin tohon noin. Niin. Oho, mihin se nyt on? Tai ehkä paremminkin kannattaa pistää se tänne piiloon, jättää se magneetin ulkopuolelle ja mikki tänne näin. Joo. Nyt magneetti meni johonkin. Tossa. Paljon pieniä osia, niin kyllä ne sitten varmaan jossain kohtaa häviää. Mut ne on jo vähän tommosia juttuja, että ei oikein jaksaisi aina pelata. Kaikkein yksinkertaisinta on vain yksi kamera ja toi suuntava mikrofoni. Niin niillä kyllä on pärjännyt tähänkin asti ihan kivasti. Oho, tulipa vahva kahvi. Ei mulla kyllä paljon vettäkään ollut. Joo.
Tää oli tämmönen lyhyt kevätreissu lähimaastoon ja nyt tuli katsottua toi laavunröyskakin tuolta vihdoin ja viimein. Joo, pitempiä vaelluksia tässä odotellessa ja kamoja huoltoa sitä kohti ja vois vaikka jonkun kansallispuisto ehkä tässä käydä välissä vielä, jos nyt aikaa tossa vaan riittää, niin joo. Ei muuta kuin kiitoksia ja seuraavaan videoon. Terve!